Liittyvää materiaalia on ollut Euroopassa jo noin 15 vuoden ajan ja koko CLIL-käsitettä on monella tavalla työstetty eri foorumeilla, mutta yleensä aina on näissä konteksteissa englanti ollut esimerkkikielenä ja kaikki tällaiset kehittämishankkeet on keskittyneet siihen, että kuinka englanninkielistä aineenopetusta voitaisiin viedä eteenpäin ja kuinka koulutusrakenteita voitaisiin siihen kehittää ja muuta. Mutta yhä enemmän, kun ajatellaan eurooppalaista kielikasvatusta ja kielikoulutusta, ainerajat ylittävää kielikoulutusta, yhä enemmän ja yhä tärkeämmäksi on tullut myös muiden kuin englanninkielten tukeminen CLIL-opetuksen kautta, koska on havaittu se, että CLIL-opetuksella todellakin on jotakin annettavaa tällaiselle kompetenssiorientoituneelle kielikasvatukselle. Ja tällä tavalla me on yritetty tässä hankkeessa tuoda esiin esimerkkinä saksa vieraana kielenä ja saksa työ- ja kohdekielenä CLIL-konteksteissa sitä, että kuinka tämmöisellä metodiikalla tai tämmöisellä lähestymistavalla niin kuin CLIL on, niin voidaan ylipäänsä eurooppalaista monikielisyyttä ja koulukasvatusta, monikielisyyteen tähtäävää koulukasvatusta kehittää. Tämä on ollut se kokonaiskonteksti kaiken kaikkiaan. Projektissa on tuotettu 2 projektituotetta oikeastaan, voidaan puhua tuotteista. Yksi on tällainen infolehtinen tai pieni kirjanen siihen, kuinka muita kuin englanninkieltä, projekti on tuottanut 2 erilaista tuotetta. Toinen niistä on tämmöinen infobrosyyri tai informaatiokirjanen siihen, miten CLIL-opetusta voidaan kehittää ja ylipäänsä organisoida muullakin kuin englannin kielellä. Siihen on haluttu tuoda hyvin tämmöinen konkreettinen lähestymistapa, eli se, että koitetaan näyttää aivan käytännönläheisesti videoesimerkein ja muiden havainnollistamismateriaalien avulla, että miten käytännössä CLIL-opetusta voidaan toteuttaa, miten sitä jo toteutetaan Euroopan eri maissa ja minkä tyyppisiä ratkaisuja on juuri saksankielisen CLIL-opetuksen alueella nähtävissä. Ja tämä brosyyri on samalla eräänlainen kutsu tutustua brosyyrissä mainittuun internetportaaliin, jossa sitten löytyy sekä tässä brosyyrissä oleva informaatio että sitten myös muita havainnollistamisesimerkkejä. Siellä on paljon videomateriaalia, josta voi nähdä, miten toteutetaan ylipäänsä CLIL-koulutusta ja muita, jopa ihan konkreettisia opetusesimerkkejä, tehtäväesimerkkejä ja tämän tyyppisiä materiaaleja, joita voidaan sitten hyödyntää. Ja kaiken tämän tarkoituksena on se, että me saadaan näytettyä konkreettisesti, mitä CLIL voi olla, esimerkkinä saksan kieli, ja saavutetaan mahdollisimman monenlaisia kohderyhmiä. Eli ei pelkästään ihmisiä, jotka jo muutenkin tietävät, mistä on kysymys, vaan että myös tämmöisiä laajempia kohderyhmiä, vanhempia, koululaisia itse sekä opettajia myös, joita useinkaan tällaiset hyvin abstraktiset kontribuutiot, olkoon ne miten laadukkaita tahansa, niin ei saavuta. Että tästä on oikeastaan ollut kysymys ja niin kuin brosyyrissä kerrotaan, niin tämä on tämmöinen lähtölaukaus toivottavasti pitkälle kehitystyölle.